Kuusta. Kärpillä puolestaan tuo huima alivoima vain 14 päästettyä maalia, kun Soponen yrittää ja pistää kiekon maaliin! Voisiko sanoa, että on sellainen laukaus, mikä ei yleensä Veini Veiviläiselle missään nimessä mene, mutta nyt se menee. Ja Soponen voi todeta, että aina kannattaa kokeilla. Näitä levityksiä Roni Ahonen, Sean Heska pääsee katkomaan. Kiekko pysyy hyökkäysalueella, Huttua, Lauko, kiekko putoaa siihen maalin eteen. Ja siihen tulee paikalle, siihen tulee kärppähyökkää, jää paikalle. Ja kiekko kaivetaan maalista, joten tasan 1-1 numerot. Tässä tilanne Huttulan heittoomi, kiekko maalin eteen ja siihen tulee. Ei muuten ole Niklas Lasu, joka tulee. Lasu on siinä maalin edustalla, mutta kyllä se on Sean Heska. Puolustajamme, joka kiekon siitä, me irtokiekon lyö maaliin. Ja Leskinen lähtee sitten pyörittämään omalla liikkeellään kiekkoa. Heitto jälleen maalille, Lehtinen torjuu eteen ja etukulmassa on tilaa. Siihen tulee puolustaja Teemu Kivihalme ja Kärpät johtaa kamppailua 2-1. 13 ottelua ehti puolustaja pelata ilman osumaan. 4. päivä tammikuuta IFK:n verkkoon edellinen. Ja nyt sitten tulee jälleen ja Leskiselle tähän ainakin syöttöpiste. Joten 2 pistettä per ottelu. Tahdissa jatketaan, kunnes otetaan vähän Esa Tikkasen sanoin, vedetään hevosia taaksepäin. Kalpa nimittäin haastaa tämän maalin. Korjaan, Lukko haastaa tämän maalin. Ei maalia, joten se haasto kannattaa. 1-1 numeroista jatketaan, pyytään kaikki äsken sanottu pois. Pekka Virta haistaa tilanteen hyvin, haastaa tilanteen, ei maalia, joten 1-1 numeroista jatketaan. Nyt pääsee nostamaan Sevänen kiekon alueelta ulos. Lasu, Askasta kiekko vähän eteen, Justin Danforth tulee, jättö taustalle ja Sevänen! Roni Sevänen ja mikä laukaus! Siitä Danforthin jättö ja katsokaa mikä laukaus! Valitettavasti Raumalla ei ole vielä tätä älykiekkojärjestelmää. Tästä olisi ollut jo mukava nähdä sitten kilometrit tunnissa. Levittää toiselle puolelle. Ronkainen. Hyvin katkoon Keränen. Sitten lähtee Saarella. Haasto hommiin tulee maalin eteen. Tuomarin käsi pystyy. Mikä on tuomio? Rangaistuslaukaus Lukolle. Toistaiseksi 1 maali. 6 syöttöä. Ja siitä hän lähtee haastamaan Veiviläisen, mikä on ratkaisu! Ratkaisu on tyylikäs! Lukko 3-1 johtoon! Maltilla vie Antti Saarela tilanteen loppuun! Siinä vielä me taidokas vienti leftin puolen mieheltä sinne kämmenelle. Reunanen. Omaa taklausta Humaloja hakee Lukko kiekolla keskialueen ylitykseen. Koivisto, DeFazio, torjunta eteen Koivisto ja 4-1! Rystypuolelta lusikoi Toni Koivisto irtokiekon maaliin! Siinä vielä hyvä laukaus DeFaziolta. Veiviläinen torjuu suoraan eteen ja Toni Koivisto. Siitä kiekko varmasti maaliin. Eetu Koivistoinen vaihdetaan tuon 4-1 osuman toiseksi syöttäjäksi. Joten Riikola 0+0 on 0. Sitten Justin Danforth! DeFazio tarjoilee! Ja Justin Danforth iskee numero 5-1! Kyllä on tyly Lukko ottelun toisessa erässä! DeFazio 0+2 tänään ja kyllä liikkuu kiekko hienosti. Siinä Koivisto jättää ensin laidalle. Siitä tulee siirto päätyyn DeFaziolle, joka iskee saman tien ykkösellä tupaan. Hyvä torjunta matalaan laukaukseen. Leskinen. Leipoo kovaa syöttöä tavoittelee Jokista toiselta puolelta. Lukon puolustus neljä lukee tämän pois. Nyt on tyhjä maali edessä. Sinne nousee keskelle kehikkoa Tapio Laakson nosto. 6-1! Tämä riski ei onnistu. Kärpät pelaa ilman maalivahtia ja Tapio Laakso nostaa kauden 6. maalinsa. Aivan keskelle kehikkoa.
Romanti pitää kiekkoa. 50 sekuntia herran jäljellä. Heinolan laukaus. Kilven puolelta menee yli. Reunanen. Heinola. Keränen keskustassa ja siinä on Lukon seitsemäs. 5-3 vastaan Kademien ylivoimalla. Siinä vielä Reunanen, Heinola, Keränen. Nyt tulee sitten Roima. Roima tappio tilille ja eniten vielä maaleja ja vielä tulee yksi. No ei se riitä tämä seitsemänkään. Sinä lyödään kiekkoa maalille. 3 sekuntia jää aikaa ja se lipuu siitä Kärppien puolustajan kautta. Onko Taneli Ronkaisen kautta maaliin? Mutta nyt sitten, nyt istuu kyllä sitten nippu. Iso nippu. Kiekko jumalattaria ja jumalia myöskin. Raumalaisten olkapäällä 8-1 numerot taululle, vielä ylivoima maali siihen kun 3 sekuntia on aikaa. Ja meneekö se sitten Toni Koiviston piikkiin tämä osuma? Ja kyllä siinä joku, joka ei ottelua ole seurannut, katsoo tulospalvelua. Tämän illan liigaillan ainoan kierroksen tuloksen hieraisee kyllä pari kertaa silmiään. Lukko 8, Kärpät 1.